Pieru on pieni ihme, ja vasta viime aikoina olemme alkaneet hahmottaa Pierun suomien käyttömahdollisuuksien koko spektrin. Mikä tekee Pierusta niin ainutlaatuisen? Pieru on jäljittelemätön. Ei ole olemassa kahta samanlaista Pierua. Ja koska kyseessä on orgaaninen akti, eli yhdistelmä sulkijalihaksen, pakaroiden ja suoliston näennäisen sattumanvaraisesta yhteistyöstä, ihminen ei ole kyennyt vielä mekaanisesti jäljittelemään sitä. Kuunnellaanpa muutama esimerkki ihmisen yrityksestä luoda synteettinen Pieru. Tietokoneohjelma, joka kykenisi samaan randomaalisuuteen, pitäen sisällään saman loputtoman skaalan melodisissa asteikossa. Se on tieteisutopia vielä tällä hetkellä. Eli se olisi siis ohjelma, joka käytännössä katsoen yrittää pidätellä Pierua? Juuri näin.